Mä lupaan, mä klutsoota. Ensimmäinen PK, 15 vuoden tauko. Mun ajoitta nyt. Mä jatkat ihan valmistollaan. Vittu rumilus lähti karku. Oli kusipää! Tuun tissipos. Suutui jo! Yo, DC Oster, kiitos paljon followista, tervetuloa. Joo, joo, joo. Ei vittu, missä se on? Oh, fuck, mikä pitää on? Mulla loppuu vaan vittu ruuat vittu keskeen. Oo! Nyt! Poo! Ei! Vittu toi rumilus oikeesti. Ai vittu, ois pennu vaan lyödä sitä kaksoa, se ois levinnyt vittu. Pakko lähteä vittu. Vittu toi. Vittu autisti vittu. Vittu toi vittu paskanaama käytti mun kaikki ruuat vittu.